วัสดีค่ะมันเดี๋ยววัยตุเลลาเฮมมาจ้ะน้องนี่ตาเราmuikku kukon teko alkanut sau isan on ruvennut tekemään muikku kukkoa tänään ja hän on tehnyt näitä ennenkin ja on mukavaa rattosaa touhua lumitöiden jälkeen. Sao isän ka hatet no ka ka patan ei keng pandai dok tae wa ka naata ka sao isän laita possu sekka tänään mukaan tuli mauste ja tähän. Kyllä, hyvin sopii. Hieman rasvainen possun liha muikun kanssa ja tulee tosi tuhtia ja energiaa antavaa ruokaa. Niin, sai muiku aina. Joo, muikut on mukavan kokoisia ja näyttäisi olevan, että muikkua on noin 800 grammaa ja onko sianlihaa minkä verran, 300-400 grammaa vai puolisen kiloa. Todennäköisesti muikkukuvalle tulee kokonaispainoa semmoinen noin 1,5 kiloa plus miinus. No niin, sai sanka liimlänä tämä. Ja laitetaan sinne piiloon muikut ja possu. Isän kä lyömän opin tekee tekniik sai sen mito soi ka. Joo. Ihan kätevä. Miksi on taimalainen voi tehdä, siksi on apua valinnis. Joo. Apua. Ja tuommoista muotti. Taikina muottia paistokattilaa tai kasaria moni käyttää. Ei voi. Niin hauskaa noinen. Kun laittaa noin, tämä voita ja auta. Onka, ja voiti juu myöhä. Onka mä luup laittaa niin. Siet puh, sai mi tekniikka. Näin het. Onko onnistuu? Onnistuu. Tää vaan rohkeasti kiinni ja hieman apuvälineitä. Sai niin noin niin kuin sanoo. Oika. 1, 2, 3. No. Ja pienet korjausliikkeet ikään kuin taitoluistelussa. Tyyli on vapaa, maku on se mikä ratkaisee. Vapaa on mentuni. Kalat on niin tuoreita muikut, että meinaavat vielä pois pomppia. Voi tulee lähemmatkassa. Miekä. Tänään veladio ho kautta op. ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เดี๋ยวเฮาก็เอาข้าวเตาอบกันเลยเสียละเสียละเลยป่ะ No niin, kuinka matka miten pitkään paistetaan uunissa? Noin tunnin verran. Noin tunnin verran 150 asteessa. Ja sittenhän se on parhaimmillaan paksun voikerroksen kanssa. Ja maahan no heippa, kuka tukkaa kod lai subscribe ja kod lai kod share hänet edetä. Kautta op leo. Bye bye.